vittu tänne tulee jengi. Ehkä me... Mä en näe vieläkään mitään merkkiä tää. Tuolla, siis on nyt ihan no, ehkä mennään muualle, kun te ootte siellä. Siellä ja tota... muutenkin oli vähän... hätäne. Lähään. En mä tiedä missä. Jos me mennä kohti tonne reunaan. Mä oon täysin down. Sä oot downis tossa noin. Tää tulee morttari. Ai. Mä pistin pressin nyt tohon noin. Morto ette? No mä menin hakemaan sen sun täysin down. Et si mun morto tei oo kyllä pohja heissä, meikä mun tuu puutamaan. Mä yritän plänkkää. Lukasin otaks sä jäp. Pääsin karku, kato sinne päin. Se muode, kyllä on, kuto muode. Jop, sinne ländäs. Tässä on kaveri. Tässä, mä kaksi merkkiä laitoin, tässä missä on äijii. Yks downi katolla. Mistä Matti Fleeri? Täällä on kaveri. Tartin. Oi! Miss. Tos. Target down. Yks tappo. Tää on patetut takas. 2-2. Mä scouttaa niit meille. Aipä sä, mä luulin, että sä olit mulle tullut takas. Sinä tuli siihen sun luo. Vittu mä oon hyvä. Missä ne on? Ne on varmaan katolla. Mä en nää. On meidän UA tuolla. Okei. Check. Joutuu tulee meitä kohti. Downi toiselle puolelle. Mulla bussi molemmilla puolilla pyörii. Oho, täällä talon katolla. Missä? Tappa mut. Mä merkkasin siihen, tää on korkean talon katolla, ihan reunalla, just ja just siinä niinku rinkulassa. Tos! Paitsi. Hyvä. Toisi. Hienoa. Vittu mä oon, hyvä! Hyvä, Etti, hyvä. Tossa oli hyvä data. Hyvä data, mutta se oli yllättävä, miksi se jostain se pitu katolla? Joo, mäkin olen näkee vaan sieltä sitä luotisuihkuu, mistä helvetistä toi tulee, niin siellä se katon reunalla. Mä en tiedä, oliko se kans just niinku respannu ja päässyt siihen sitten. En tiedä. Joku... Samaa tien, kun mä bongasin sen, niin se alkoi räiskiä mua. Aikamoista.